Oi jumala! Oi! Tää on kyllä ihan sairasta. Kiva sää tänään. Kiva on sää. No mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Niin kuin te tiedätte, mä oon aina ollut super kiinnostunut sähkökulkuneuvoista. Mulla on sähköpotkulauto ja mulla on sähköskeitti. Kerran mä kaaduin One Wheelilla aika pahasti. Niin, tos pari viikkoa sitten mä tarvitsin videon, missä näytettiin tämmönen sähkökarting-auto. Tää näytti niin siistiltä, että mun oli pakko ostaa näitä saman tien 3. Joten, palataan sitten ajassa taaksepäin siihen, kun nämä laitteet saapu mun toimistolle. Okei, katsojat, mulla tuli just viesti. 250-kilonen lava on tulossa Hollannista tohon meidän pihalle. Pitäis tehdä töitä, mutta en mä pysty. Se saa nyt odottaa. Kaikki saa odottaa. Nyt kuulostaa isolta autolta, onko rekka? Ei jumaa. Sieltä se tulee nyt, ollaan silleen aika. Miks noin iso rekka tulee tänne? Miten me saadaan skannettua ne tonne toimistoon? 250 kiloa. Eihän näitä nyt piti lähteä avaamaan, koska eihän työpäivästä tule enää yhtään mitään sen jälkeen. Annetaan näette olla tässä ja katsotaan parin päivän päästä. Jumala. Mä niin sanoin, että tullimiehet on avannut tää ja käynyt vetää pari kierrosta. Painaa muuten jonkin verran. Eihän se mä hattu sitä oveksi. Kumpi puoli? Tai kasuri? Ei jumala. Ei tässä on, ei mun riitä. Mun näyttö kynsi. Se on 1,5 senttiä liian leveä. Hollannista lähti ja tähän se päätyi. Tosi lähelle päästi. Tää päivä on mun elämän viimeinen päivä, kun mä kävelen minnekään. Rakkaat katsojat, tässä meidän edessä on Ninebot sähkö go-kart. Tää herättää syvää kunnioitusta. Siis kello jos joku Kimi Häkkinen olisi saanut tällaisella ajan joskus. No älä vaan. Tää tuote oli alun perin Segwayn tuote, mutta Segway ilmeisesti ostettiin, tai ainakin osuus siitä, jonka jälkeen tää tuoteperhe jonkun takia lakkautettiin. Ehkä että liian monta liikennerikkomusta. Ohjeet. Mutta eihän tähän mitään ohjeita tarvii. Pustetaan pattereita herrasta. Mä aina kringeen, kun jollain on autos tämmönen. Mutta onhan tätä aika siisti. Tää on ensimmäisenä riding safety. Lame. Tarviiko meisseli? Täytyy omasta takaa. Niin, mutta mä ajattelin, että jotain järempää. Niin. Sitä ei löydy. No niin, mä sanoin, että ne on tullis ajanut täällä. Kato, ihan selvä jalanjälki tässä. Tullille vaan terveisiä ja lasku tulee peräs kanssa. Kun sä saa nyt mitään? No älä viitti. 6 ruuvia. No kaikki irti. No niin on, kun sä pistit tää kato heti alusta. No niin, sä oot pistänyt tän päälle. Tää eihän tähän mitään ohjeita tarvii. Ei periaatteessa missä se. Nyt repee kyllä joku. Lähtikö se nyt palasiksi? Ei, kato kun. Siis meni rikki. Tää eihän tähän mitään ohjeita tarvii. Mä en kotoa tästä hölkäsen pölää. No niin. Mä en nyt oikein. Niin kato, tässä on nää ohjaajat, mä en jaksa lukea näitä tekstejä. Kun on kuvat, mutta ei nosta näissä mitään selvää. Nyt mua rupes epäilyttämään, koska siis meinaaks tuolla oikeesti, että niinku noitten kahden putken varassa, tiiäks, että jos tuolla hyppää jostain. Hyppää? No en mä tiedä. Et sä nyt täällä hypii. Mitä formulakin sä oot kattellu, ei niissä mitään hyntiä oo. Ja sieltä tulee Kimi Räikkönen viimeiseen hyppyriin. Meneekö nää ruuvit niinku? 4 screws are already inserted into the screwing hole. Oikeesti, voisitko lukea vähän paremmin? Mä olin itellä se vappu just kädessä, nyt replay. No niin, kato. Menikö se nyt oikein? Anna, kun mä tuun tänne. No niin. Mikä tässä nyt oikein? Tiedättekö sen tunteen, kun te olette olleet pienenä kaveriluona, ja se kaveri on kuttunut, että tuu pelaa meille pleikkaripeliä, ja sit sä katot 1,5 tuntia vierestä, kun sun kaveri pelaa. Voitko sä puhua hiljempaa, mä yritän keskittyä? Mihin tää on tarkoitus niinku pujottaa? Onko siellä jotain ohjeita? Eihän tähän mitään ohjeita tarvii. Aivan loppu. Ehkä pitää ajaa vasta huomenna. Sitten kaikista dramaattisin hetki. Toimiiko se vai ei? Okei, hetki pieni. Yritän tästä saada tuolta. Olisiko tosta? Nyt kuuluu ääni. Kuuluu ääni! Ja valo vilkkuu! Siellä! 2 viikon kuumotukset, että oikeesti mihin mä laitoin mun rahat kiinni. Tuleeko sieltä ees jotain? Saatiin ainakin kasaa. Ja saatiin kuulla ääni. Tää on yhtä vaikea kuin tässä.
No joo, terve! Tästä vaan ei muuta kuin kaasua ja kihyttää kohti mummoja ja sit viime hetkellä. Kyllä jos olisi poikamies ja tulisi hakemaan mimmin tällaista. Joo, roiku jotenkin sitaka. Jees, no niin, let's go. Tui jumala! Tui jumala! Pitäisikö mennä ihan varmuuden vuoksi, ettei tää mene rikki, mennä ulos mieluummin ajamaan sillä? Mennään vaan. Joo, eikö? Hei, hei, hei! No niin katsojat, nyt ollaan siirrytty ihmisten ilmoille. Ei mennyt kuin puoli minuuttia, niin ensimmäinen tuli sanomaan, että mikä ihme toi härpäke oikein on. Range tässä laitteessa on 25 kilsaa, mutta se riippuu millä moodilla ajaa. Kovempaa kun menee, niin vähemmän menee ja hitaampi kun... Maksimipainoraja tällä on 100 kiloa, eli vielä parikymmentä kiloa, mitä voi ottaa alle. Eli siis ei ole tarkoitettu mitenkään niin kuin pelkästään lapsille. Jos joku ajatteli sitä. Pituusrajoitus on 130-190 senttiä ja mä oon 196 senttiä, niin enköhän mä saa jotenkin itteni silleen taiteltuun. Ikärajaksi tähän oltiin ilmoitettu 16 vuotta, että sitä nuoremmat ei saisi tällä ajaa. Tästä löytyy niin elektroninen kuin mekaaninen jarru. Tossa on elektroninen ja täältä löytyy... Missä se käsijarru? Täältä näin löytyy kässäri, että jos lähtee vaikka virrat kesken alamäen ja lähtee liukumaan, niin eiköhän sitten lähdetä pikku ajon reissulle. Ja mä päätin, että kuin siisti olisi oikeasti saada semmonen todellinen F1 Tara ajamaan mun kanssa. Uskokaa tai jälkää, me saatiin. Roponen, tervetuloa. Äijä kolaroi. Katsot kaksi metriä liikkunut ja ensimmäinen kolari. Missä se pakki on? Sä koskaan ennen edes ajannut. Sä sanot, että sä oot kova formulas. Oon mä sitä E-formulaa ajanut. Eikö niin, se oli se E? Ei me nyt soiteta enää Räikköselle. Katsotaan, kuinka lujaa tää lähtee. Ui vitsi! Kaasu pohjas. 7 km/h silkkaa voimaa. Mulla on nyt täällä tämmönen safe mode päällä. Tää löytyy New Rider Mode, Sport Mode ja Track Mode. Katsotaan tuota Sport Mode. Ui jumala! Okei, kyllä tää pääsee vähän lujempaa kuin se 9 kilsaa tunnissa. Haluat hyppää kyytiin? En mä tiedä, ehkä sä et mahu. Pitäisikö vähän kokeilla sitä kovinta? Totta kai pitää kokeilla kovinta. Mikä sulla on siinä? En mä tiedä, mikä mulla. Mikä tuolla robosella on? Sillä on track mode. Ai se kovii? No niin, niinpä tietenkin. Testissä 9bot e-kart track mode. Poliisi kyllä tulee. Kyllä muuten lähtee. Tää on kyllä ihan sairasta. Se oikeesti tuntee, kun tuuli puhaltaa naamaa. Kela, kun meikäläinen ajaa huomenna töihin tälleen. Uskaltaisikö painaa kaasua? Oho, hävittäjä tuli meille. Äijä flexaa! Meillä on siistimpi. Tuosta suihkarista tuli mieleen, että näistäkin kuuluu kyllä ääni. Tästä nimittäin löytyy tämmönen immersiivinen moottoriääniteknologia. Tuosta kun painaa... Mistä tossa? Sähköautot on vähän tylsiä siitä, kun ei kuulu mitään, niin ei hätää. Siellä löytyy ratkaisu. Ei kuulunut mitään. Ei moottoriautoissa tällaisia ongelmia. Start Bluetooth pairing. Hetki pieni. Pitäisikö mun mennä kauemmas, ettei se tähän connectaa? Ei, tää on ihan hallus tää tilanne. Okei. Yhdistän nyt. Oh my god, mun pitää mennä vielä kauemmas. Jos joku miettii, olenko me viimeinen tunti yhdistetty näitä autoja kajareihin, niin kyllä ollaan. Oh my god. Please make sure there is only one unique vehicle in the area. Miks sieltä kuuluu nyt ääni? No mä yritin sammuttaa tää. Täällä on ihan mankelissa koko paikallinen Bluetooth-verkosto. Oh my god. Onks mennyt tarpeeksi kaukana? Niin kuin kuulette, nyt hurisee moottori tuolla alhaalla. Täältä löytyy nimittäin pieni kaiutin, jonka saa yhdistettyä tähän laitteeseen niin, että kun mä painan kaasua... Oh! Eikä siinä vielä kaikki, nimittäin pystyy vaihtamaan eri moottorit. Oh! Se on Nurmijärven ABC edessä vähän tälleen. Poltetaan kumia. Oh. Tää on tämmönen tylsä sähköauto. Ei tommonen ketään kiinnosta. Jättä mulla paha olo. Oon liian vanha tällaiseen. Pitäisikö me ottaa pikku skaba? Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa toimiston läheisen parkkipaikan aika-ajoihin. Mä voin lähteä ensimmäisenä. Ajatko niinku siinä oikeesti olla? Mun ensimmäinen kurvi on sun yli. Äijä haluu päästä hengestä. 3, 2, 1. Oi, oi, oi.
jumala! Nyt on tiukkakin! Vähän tötsää kaatuu! Vähän tötsää kaatuu! Joo, viuhahti! Herra jestas! Kivet vaan lensi tästä mennessä. Juonit ohi. Paljon oli aika? 16.21. 16.21 sekuntia oli mun aika. Aika hidas. Suoraan keula ensimmäistä porttia kohti, niin säästää aikaa heti tässä. Älä pidä mitään kiirettä sitten. Ennen. Onks jotain vinkkejä antaa? Koko ajan kaasu pohjassa. Et. Silleen se formulaskin. Eihän ne siitä kaasusta päästä irti vasta sitten kun... Ollaan seinässä. Niin. Se on hyvä vinkki. 3, 2, 1. Go! Mennään. Okei, sieltä ensimmäinen. Oho. Ja ensimmäinen tötsä. Sori. Okei. Nyt vedetään suoriin viivaan. Nyt tulee tötsä mukaan. Mitä tuolla tapahtuu? Viimeinen kurvi. Kaasu pohjassa. Oikaiseen keskeltä. Ja aika. Ja jarrutusmatkakin on nyt testattu. Se on 17 metriä. Paljon oli? 15.01. Oi, viimellä. mitäs nyt tuomarissa sanoo silleen, että tuolla on niinku aika monta tötsäruumista? Kyllä mä sanoin, että sä olit laittanut väärää kohtaa. Me tehtiin semmoinen installaatiokierros. Mä tiesin tarkalleen, missä ne, mutta ne oli liikkunut sun jälkeen. Sen takia ne kaatu. Pitäisikö lähteä vähän kylille niin sanotusti? Kylille lähdetään. Lähdetäänkö kylille? Oi juma! Panaroli! Täyssy! Ja sit mennään taas! Roposel on vähän nope. Mennään aika samaan vauhtiin. Onhan tää ihan älytöntä oikeesti. Vähän puuduttaa väliä tästä. Jengi sanoo, että meidän duuni on jotenkin helppoa. Kiva sää tänään. Kiva on sää. Oo. Joo, ikävästi kyllä tätä hiekkaa tässä tiellä vielä. Onneksi tähän on aurattu tämmönen kartingeja varten. Pääseekö yli? Pääseekö? Ai! On kyllä ihan superhauska nähdä ihmisten reaktioita, kun ajetaan täällä. Ei ne varmaan oota, että sen normi keskiviikkopäivän ne ei venaa, että tulee kaksi kartingeja vastaan. Niin. Vitsi on muuten pikkasen nälkä. Vähän on nälkä kyllä joo. Pitäisikö mennä jonnekin syövään? Niin, no näitä ei kyllä ehkä viitti jättää ulos silleen parkkiin. Joku vaan ottaa ne ja lähtee ajaa pakoon. No tossa olisi kyllä toi mäkkäri. Autokaista. Mä otan eurojuusto. Okei, okay. Joo. Hyvä. Moikka, mitäs teillä? Moikka, yksi tommonen eurojuusto ja saisko tommosen suklaapirtelö? Sitten vielä. Ei muuta. Viimeinen luukko. Mä olin kyllä vähän riski vetää suklaapirtelö tälleen valkohasus. Miksi mä otin suklaapirtelö? Mä en koskaan ota suklaapirtelö. Katoin vaan listaa ja oli silleen, pirtelö, suklaa. No niin, jos sit mennään taas. Eteenpäin. Mikä fiilis sulla on tästä itse laitteesta tälleen nyt, kun on vähän ajanut? Mä katson, että on kyllä hauska. En ajatellut, että mä tulisin ikinä ajaa tämmöisellä. Se miten tää kiihtyy, se on ihan hullu. Mäkin on kyllä tyytyväinen silleen, kun tän tilas silleen yhtään tietämättä, että minkälainen tää on, niin vähän jänskätti, että liikkuuko tää ylipäätänsä eteenpäin, mutta ei juma. Kuinka korkealla noi jo? Niin. Ajetaan tohon ja silleen, hetkone. Aa joo, te olette siellä. Kyllä itse asiassa maistus. Juusto enemmän kuin pirtelö. En mä näe, onko siellä kukaan? Ei siellä on varmaan ketään. Terve. Kyllä onneksi on pitkä käsi. Pirtelö. Joo. Jees, kiitos paljon. Kiitos. Tästä mennään. Älä kaadasta. Että. Pitää muistaa ensi kerralla, kun tulee mäkkiä, että jos sisällä on pitkä jono, niin ei muuta kuin formula mukaan ja autokaistalle. Jos nyt pitäisi antaa joku arvosana tälle vatkaimelle, niin 5/5. Kiitos Ropone, että pääsit F1-kisoista suoraan tänne kuva vähän videoväliin. Ja... Onhan tää nyt atmosfääri, täällä on paljon isompi kuin F1-kisoissa. Painakaa tykkäystä, jos haluatte nähdä lisää videoita näillä laitteilla. Meillä on näitä nyt 3 kappaletta, että voin sanoa, että ideoita on. Ne on semmosia, että toi autokaistakin tuntuu normaalilta sen jälkeen. Ei siinä, me nähdään seuraavassa videossa. Se on moro moro. Seuraavaksi testi, autopesu. Ois kyllä kohta. Romenin pirtelät väärään kurkkuun. Ois kyllä. Mentiin kun mennään sinne ja...